Olen Marko Järvimäki yrityksestä Kuljetus Arto Järvimäki Oy. Yrityksen on perustanut isäni 87 ja itse on tullut mukaan 90. Silloin alussa on ajettu elintarvikkeita yhdellä autolla ja nyt ajetaan hiekkaa, räjähteitä, elintarvikkeita, pakasteita, ontelolaattaa. Meillä on semmoinen 100 autoa tällä hetkellä liikenteessä. Meillä on 4 LNG-käyttöistä kuorma-autoa. Nyt on 1,5 vuotta ensimmäisen auton hankinnasta. Enkä ole katunut yhtään sitä, että tämä on ollut meille hyvä juttu. Miksi me lähdettiin LNG-autoa hankkimaan, oli tietysti asiakkailta se signaali. Ja sitten mietitään, miten me lapsille jätetään. Tästä kun ensimmäistä autoa hankittiin, niin tyttären kanssa juteltiin. Hän sanoi sitten mulle, että ilman muuta, että jonkun pitää tehdä se ensimmäinen askel, että mitä sä siinä immit, että osta se auto. Kun siirryttiin LNG:hen, niin meillä oli tietysti odotukset siitä, että miten se auto toimii. LNG:ssä meillä ei ollut 1,5 vuoden aikana yhtään ongelmia. Kuljettajat on ollut tyytyväisiä autoon, ja se on tehokas. Että se ei ole semmoinen potkulauta se auto, että sillä pääsee tekemään töitäkin. Että se ei ole vaan vihreä arvo, että se on ihan oikea työkalu. Voin suositella sitä kaikille, että ei tarvitse pelätä sitä, että auto toimii kaasulla.